Morjesta Tupats tässä. Joo, suosittelen semmoista kuin akkukauppa.com. Joo, tuli tänään tosissaan ihan, tuli ihan paketissa niin vanhaan nokialaiseen. Vanhan nokialaiseen 6110 tuli Hitto, tuo flunssa meinaa tulla. Niin ihan brand new akku ja as you can see, se on ihan niinku ihan uusi. Ja hyvin oli pakattu. Jos tässä nyt on tää vanha akku, niin kyllä meinaan aika hyvin oli pakattu silloin ja tosissaan vain 12.50 postikuluineen. Ja mitä tämä firma lupaa, tämä akkukauppa.com, niin tämä lupaa 12 kuukauden takuun akulle ja akuille ja niin poispäin. Ja se oli mulla tuossa latauksessa kyllä. Ja sammutetaanpas tää nyt. Jaksi aikaa tämä vanhuspuhelin. Vanhuspuhelin tosta noin. Ja miltä se nyt näyttää sitten. Ihan orkisakkuhan tämä ei tietenkään ole tietenkään ihan siis niin Nokian valmistama, mutta ja tämä ihan litium-ioni-akku on ja näin. Hienossa paketissa, kiitokset tuolle akkukauppa.comille, mainostan teitä kyllä. Ja olen tyytyväinen. Ja se kun mä tilasin tämän, se oli perjantai. Niin perjantaina laitoin rahat tilille ja nyt tuli sitten tiistaina tuli tämä akku ja sieltä muuten sitten löytyy tuolta akkukauppa.comista, niin sieltä löytyy sitten vanhempiin puhelinmalleihin sitten myös sieltä löytyy tabletteihin mun muassa akkuja ja sitten läppäreihin kannettaviin ja niin poispäin. Tää laatu näyttää aika hyvältä, mutta jees, ei mitään, hienossa paketissa tuli ja ihmettelen, että miksi näin halvalla, mutta akkukauppa.com, niin mikä sinne sitten ihmettelen, jos teiltä löytyy jotain vanhempaa puhelinta tai tablettia, jossa on akku niin kuin menossa, niin ei muuta kuin suosittelen akkukauppa.com. Näin kuvin ja päätän tähän. Se on moi.